Moi. Moi, mites Väinön päivä on tänään mennyt? Hyvin on mennyt. Meillä oli ulkoliikuntaa. Okei. Joo, oli niin ihana sää. Kiva. No niin, mut hei, mä käyn hakee Väinön tuolta. No niin, moi Nää moi. huomenna. Moi moi. Moi moi. No niin, moi. Moi moi. Meillä oli tänään Joo. ulkoliikuntaa. Nella ei hirveästi halunnut. Joo, se ei halunnut oikein osallistua. Joo, Nella on silleen snadisti Joo. vähän niinku ujo, mut... Joo. On, mutta kyllä se sitten lopuksi Joo. onneksi osallistui, Joo, että no rohkaistui mut sit. kiva. Joo. Joo, no niin, moi. Juu, moikka. Moi, meillä oli tänään ulkoliikuntaa ja Petteri oli kyllä reippaasti mukana. Joo, oli tosi tsemppari siinä porukassa. Juu. Ja on syönyt tänään hyvin ja nukkuu. Mä tulin hakea Ompun. Moi. Siis Ompun isosiskoilla on tänään yleiseurootreenit. Okei. Meillä on vähän kiire mennä sinne. Joo. Siis mä Niin oon koko päivän tukka märkänä. Voi Ihan ei, kauhean kiire apua. koko ajan. Huhhuh. Mut siis joo. Joo, Ompulla siis oli on hyvä ollut kiva päivä. päivä. Okei, hyvä. Jes, kiva. Joo. Me mennään Kyllä. nyt. Moi moi moi. Okei, moi. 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 Mä tulin tuolta Maybe I Love Me -messulta. Siis oli niin ihana tapahtuma. Kantsiin mennä käymään Okei. oikeesti, jos sulla on aikaa. Siis niin Okei. vörtti. Kiva. Ja sit siellä oli semmonen rituellin, semmonen Joo, no ihana meillä- käsikuorinta. Teille varmaan kuivuu kädet täällä päiväkodissa Niin. aika lailla, kun joudutte koko ajan peseen käsiin ja kaikkea semmoista. Niin välillä, joo. Mut siis niin, kannattaa käydä. Siis ihan vörtti. Joo, Eliksellä oli kiva päivä. Adelina Joo. illalla siis on ollut kiva päivä, okei. Joo, ja sit siellä oli semmoisia kojuja, missä on Aha. kaikkea ihania trendikkäitä uusia Aa. vaatteita ja tuoksuja ja kaikkea ihanaa. Kannattaa käydä Okei. oikeesti kattoo. Joo, no pitää varmaan käydä Moi kattoo. Ella! Ellis! Just. Moi. Moi. Ernalla kävi tänään pieni accidentti. Joo, ja sillä on päiväkodin housut. Isä on varmaan unohtanut ne ottaa mukaan. No, mutta kannattaa tuoda uudet Aa. sitten, joo, kotoa. Okei. Ja tos... Pitää käydä ostamaan. Niin. Joo. Joo, tossuissakin oli reikä. Muuten on mennyt Ernolla päivä kivasti. Oh, moi. Moi, missäs Meeri Moi. on? Se on tossa liukumäellä. Tuolla. Moi Meeri. Joo. Joo. Kyllä. Katsotteko, että Meerillä on ollut tänään hanskat kädessä? No täällä on kyllä 30 astetta Mut lämmintä. siis Meeri palelee silti. Niin, ei ollut Ja nyt katsoitteko, tänään. että Meerillä on sisällä ne keltaiset housut? Joo, Okei, joo hyvä. oli ne. Joo, koska ne on sisähousut, niitä ei voi laittaa ulos. Ne on siis Niin, vähän niin. paremmat housut ehkä. Niin. Niin ja sit katsoitteko, että Meeri syö ainakin 5 lusikallista ruokaa? No ei me kyllä laskettu Okei. lusikallisia. Joo, kun se pitäisi aina katsoa. Koska Okei. Meerihän sanoo, että mä en oo nälkäinen, ja sit se kuitenkin syö. Joo. No, mut pitää Eihän Meeri oo katsoa saanut jatkossa. käydä tuolla kiipeilemässä. Sehän kaatui viime viikonloppuna tosi pahasti, niin mä sanoin, että se ei saisi Oi enää ei. kiipeillä hetken aikaa ainakaan, ennen kuin se Okei. oppii. Koska mä oon aina siis kotona, mä varmistan, että se pystyy Ok. kiipeä sinne ylös. No, mut mä sanon muillekin. että jos te viittisitte kattoo sen. Joo, me tsekataan se. Okei, kiva juttu. Noniin, mut huomiseen. Huomiseen.